vuotta, toiset 40 vuotta. Ja tää on nyt nyt alkaisissa hänestä oli ensimmäinen kerta ja kaikki passit ensimmäinen kerta. Tää on kaikki ihan ja tää on Katja niin hyvin kaikki järjestää. Ja jos häneltä kysyy jotain, niin hän sanoo, että kuule hei, että sopiiko, että mä tutkin tätä vähän enemmän, niin mä annan tarkemmin vastauksia sulle. Ja varmasti se vastaus tulee. Aikon kiva kuulla. Sama juttu mun isä kun kuoli, mun piti maistraatin kanssa niin jotain juttuja tehdä ja herra Inkinen ei ollut sitten enää ja kun mä hänet Katjan sitten ensimmäistä kertaa, mä muistan kun mä nyökytin ja kiitin ja muuta. Hän on kyllä muuttanut niin tosiaan. Me ollaan varmaan kaikki tykkää, kun tänne niin on. No kyllä vaan, joo, ja tunnustus hänen erinomaisesti hyvin tehdylle työlle. Että, ja meitä on niin paljon täällä, me ei tiedetty, että meitä on näin paljon täällä. Se tuli vähän mullekin yllätyksenä, että sitten asia hiljalleen selvinnyt. Ja hänen takia tosiaan tulee semmoinen fiilinki, että on ylpeä olla suomalainen. Ja niin kuin sä sanoit, että me edustetaan Suomea. Ja kiitos mainitsit, Karjalasta mainitsit ja muuta. Kiitos, oikein kiva tavata. Jossain Suomessa mä oon nähnyt jollain.